Lehtorinurmio tässä terve. Esittelyssä Askeladden P92 SUV, 9,2 metriä pitkä, 2,8 metriä leveä ja 3100 kiloa ilman moottoria painava vene. Moottorina tässä on Yamahan 300 hevosvoimainen V6 ja tehoalue ulottuu tonne 3500 hevosvoimaan asti. Katsotaanpa sitten tarkemmin. Perästä löytyy vähän uimatasoa ja siellä on sähköistä ankkurivinssiä. Ja erityispiirre tässä veneessä on, että tässä on ihan valtava tämmönen taka-avotila. Tähän veneeseen on valikoitunut tämmönen sohvaryhmä parilla pöydällä, mutta nämä on siis irralliset. Tästä saa niinku todella ison tilan, että tää on vähän niinku semmonen merten avolavaksi voisi kutsua. Ja tuolla on tosiaan säilytystiloja alla useammankin luukun takana. Ja sitten löytyy vähän tämmöistä lippaa ja olen nähnyt tästä kuvia, että tämän saa vielä jatkettua ihan tuonne perään astikin erilaisilla ratkaisuilla, että saa katoksen. Kun tullaan tänne sisälle, niin tässä on aivan valtava kattoluukku. Se on tommonen kangaskatto. Ja sitten tässä styrpuurin puolella löytyy pentteriä. Siellä on kunnon kokoinen pesuallas ja löytyy jääkaappi ja vähän sähkökytkimiä jätetty siihen esille. Ja jääkaappi on tommonen sivulta avattava malli pienellä pakastelokerolla. Muutama laatikosto löytyy ja sitten tässä on tämmönen sohvapöytäryhmä, jossa voi sitten valita, että kumpaan suuntaan istuu sitten tuossa etumaisessa istuimessa. Löytyy avattavat sivuikkunat molemmilta puolilta. Ja sitten tässä kipparin paikalla, siinä on hallintalaitteet hyvällä paikalla, iso plotteri siinä ja keulapotkurin käyttökytkimet ja muita mekaanisia käyttökytkimiä vielä kuitenkin löytyy. Et kaikkea ei ole viety kosketusnäytön taakse. Siellä on trimmitasojen ohjausta ja sähköisen ankkurivinssi ja ynnä muuta. Katsotaan keulakajuuttaa. Täällä on hyvän kokoinen vuode ja siellä on runkoikkunoita. Sitten löytyy pieni kattoikkunakin myös. Sitten näissä on tämmöiset napit, että pystytään sitten peittämään noin. Saadaan pimennettyä tää sitten valoisina kesäöinä. Sitten WC on tämmönen erillinen ovella suljettava WC-tila ja sieltä löytyy myös sitten ikkunaa ja peiliä ja vähän säilytystiloja. Sitten täällä on myös tommonen toinen pieni makuutila. Löytyy tästä vähän niinku sohvaryhmän alta. Tommonen pistopunkka-tyyppinen. Mennään seuraavaksi katsomaan kansitiloja. Eli tästä pääsee täältä styrpuurin puolelta. Siinä on muutama askelma ja siitä noustaan tonne kannelle. Ja kohtuu korkeat kaiteet löytyy tosta alhaalta ja myös täällä ylhäällä on tämmönen, mistä pystyy ottamaan kiinni, niin saa tukea. Keulakansi itsessään tässä on aika pieni. Tää on tosiaan viety ihan tänne keulaan ja saatu sit valtava avotila tonne taakse. Kulku onnistuu myös täältä toiselta laidalta, eli sillä tavalla ihan asiallinen. Siinä näkyy vähän kangas kattoluukkuratkaisua. Aika kiva, sanotaan, että kun on sää suosii, niin saadaan kyllä ilmavuutta sitten tähän veneeseen. Tän veneen esittely tuli vähän sattumalta vastaan ja näin kun tän kävi läpi, niin itse asiassa ihan mielenkiintoinen tuttavuus vaikutti tää vene olevan. No mitä tää sitten maksaa? Tää on vuosimallia 2022 ja tää on käytettynä myynnissä tällä hetkellä hintaan 136 500, käyttötunnit 70. Hyvillä varusteilla löytyy ja pistä ihmeessä tohon videoalle kommenttia, että mitä mieltä olit veneestä. Nähdään taas seuraavilla venevideoilla. Se on moro.